Pallo TV Podcast. Palokeilassa suomalainen huippujalkapallo. Tervetuloa taas kaikille kuuntelemaan Pallo TV:n tuoreinta podcast-jaksoa. Asiantuntijamme Joel Perovuo on nyt heivattu hetkeksi golfkentälle viskomaan rautaysiä pusikkoon, ja tämä jakso palaa vanhaan formaattiin. Eli meillä on langan päässä vieras Ilveksen urheilutoimenjohtaja Miika Takkula. Tervetuloa taas Pallo TV:n vieraksi, Miika. Kiitoksia. Ja studiossa paikalla Pallo TV:n tuottaja Junnu Leskelä. Tervetuloa siihen lämmittämään vanhaa tuolia taas. Kiitos, kiitos. Ja moikka minunkin puolesta, Miika. Morjesta. Ja ensin, ennen kuin aloitetaan, niin sallin minun sanoa, että Pallo TV:n podcast, Pallo TV arvostaa suuresti sitä, että otit aikaa jutella meille ja meidän kuuntelijoille. Kiitoksia. Ehdottomasti meillä on ollut aiemminkin hyvät setit, niin jatketaan saman mallin. No niin, tuosta sitten meillähän oli se tilinumero jo tiedossa, niin, maksu tulee maanantain. Niin, ennen kuin lähdetään puhumaan Veikkausliigasta ja Ilveksestä, niin pikkulinnut on laulanut, että Miika, olet käynyt seuravierailulla Belgiassa, eli Wat fan, eli suomeksi kerro lisää, mitä tamperelainen urheilujohtaja tekee kesken pelikauden Belgiassa. Jos lähtee vähän laajemmin siihen, niin on ollut tämmöinen käytäntö itsellä nyt 4-5 vuotta, että semmoinen 2 kertaa vuodessa kävisi seuravierailla kansainvälisessä ympäristössä oppimassa, ja totta kai aina lähtökohtaisesti sellaisiin ympäristöihin, mistä pystyisi ammentamaan sitten tiettyjä käytäntöjä tai tämmöisiä hyviä ajatuksia tähän niin kuin omaan kontekstiin, ja siinä mielessä sitten, no viime vuonna olin Kööpenhaminassa, siitä tarvittiin sivutakin siinä viime vuoden jutustelussa, ja nyt sitten olin tuolla Belgiassa ja Genkissä, ja oikeastaan syy, miksi menin sinne, niin on, että Belgia tietenkin ylipäätänsä todella hyvä pelaajakehitysmaa, mutta Genk erityisesti on siellä kunnostautunut siinä, ja on ainut belgialainen pääsarjajoukkue, joka on tämmöinen non-profit, eli ei ole ulkopuolista tahoa, joka sitä rahoittaisi tai kuittaisi tappiot, vaan niiden pitää pystyä tekemään kannattavaa liiketoimintaa ja vastikkeellista urheilutoimintaa, ja sitä kautta sitten pelaajakehitys ja pelaajamyynnit on keskiössä, eli siinä mielessä niin kuin strategiassa yhtäläisyyksiä, vaikka mittakaava tietenkin on siellä eri, ja tätä kautta sitten olin yhteyksessä sinne, ja järjestettiin vierailuja, oli tosiaan tuossa parin päivän vierailu, ja kyllä sieltä sitten kesken viikon palattiin totta kai takas Tampereelle, ja eilen oltiin Vaasassa katsomassa peliä, että vaikka KV-vierailuja tekeekin, niin ne pitää tehdä niin, että se ei sitten häiritse täällä meidän arkeen. Mutta siinä lyhykäisyydessä. Joo, mutta mitä siinä on semmoista, sehän me tiedetään nyt, okei, sä mainitsit sen jo, että Genkissä, että ne elättää itsensä sillä pelaajakehityksellä ja pelaajakaupalla. Okei, se on, ne elättää itsensä, niin kuten sanottua. No siitä voi jo päätellä sen, että sitä kohti Ilvestä halutaan viedä, sen tyyppistä mallia. Hyvä näin, mutta mitä siellä on, tuohan äkkiä sanottu, minäkin pystyn sanomaan se täältä, että pelaajamyynti ja sitä kautta generoituu tuloja, ja se saadaan sen tavallaan mylly pyörii. Mitä uutta sä konkreettisesti saat sitä, kun sä käyt katsomassa sen mallin, mikä sä jo tiedät? No ensinnäkin se, että kaikki on siinä mielessä vaikea sanottaa, mutta se, joo, osa voi tietää, mutta veikkaan, että kaikki ei tiedä sitä, että Genkki toimii tällä tavalla, koska kyllähän tosi moni hyvä pelaajakehitysseura Euroopassa, niin siellä on aina joku rahoittaja, joka kuittaa ne tappiot, jos niitä tulee, eli siinä mielessä, mutta aidosti on sellainen seura, joka hengittää elää siitä, että kun yleisin lause siellä oli, että jos me ei pystytä vuositasolla myymään pelaajia riittävästi, niin sitten tämän seuran taru on loppu. Ja se luo sinne jo sellaisen dynamiikan, että kun sä juttelet ihmisten kanssa ja juttelet siitä, että miten ne päivittäin kokee, kuinka merkityksellisesti sen pelaajakehityksen ja sen, että tämä on oikeasti tämän yhteisön, tämän seuran tärkein yksittäinen asia, on kasvattaa ja kehittää hyviä pelaajia edustusjoukkoja, ja edustusjoukkueessa on laittaa niitä kentälle ja saada niitä eteenpäin, niin siinä on jo itsessä opinpaikka, että kyllä mä kaipaan, että me löydetään kans vielä vahvemmin Ilveksessä, ja sitten totta kai toinen ylipäänsä Suomessa niin kuin samantyyppistä mentaliteettiä, että se aidosti niin kuin tulee kaikkien suusta, sitä hengitetään ja eletään joka päivä, ja silloinhan se ohjaa sitä toimintaa, ja sitten kun sä menet kentälle, niin ei ole vaikea nähdä siitä jokaisesta niin kuin valmentajasta, pelaajasta, siellä akatemian johtajassa, että kuinka
tärkeä merkityksellinen sen asia on, ja silloin ei tule yhtään ohipäivää, ja silloin myös totta kai, kun se putki on auki, niin se motivoi kaikkia toimijoita ympärillä siihen, ja se tietenkin varmaan se, mitä sieltä voi oppia, niin rohkeus. Eli kyllähän tuollaisessa mallissa sun pitää olla tosi rohkea ja uskaltaa löytää ne nuoret pelaajat, ketkä pystyy pelaamaan sitä pääsarjan jalkapalloa. Koska sitten ne ei myöskään ole pelkästään, että myydä pelaajaa, vaan kyllä ne haluaa joka vuosi top neloseen sijoittua ja sitä kautta päästä myös vähintään sinne konferenssiliigapolulle. Mitä sitten, jos mä heitän minkä tähän niin kuin keskustelun vuoksi, että tuo on ihan ymmärrettävää kaikki, mitä sä sanot, ja ei siinä mitään. Mutta, että sen logiikan, mitä sä äsken kuvasit, ja tuon Genkin toimintamallin, ja se, mitä tekin nyt haluatte, että se logiikka ja se bisneslogiikka, niin sen ajattelutavan päässä on tämmöinen niin kuin pääomasijoittaja-ajattelutapa, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Eli jos ajatellaan, että pääomasijoittaja tekee sijoitukset 5 yritykseen, se tietää sen tehdessä jo, että 2 niistä menee pakkaselle, 2 on plus miinus 0, ja se 1 tuottaa, ja se tuottaa ne kaikki muiden aiheuttamat tappiot. Ja sitten kun se logiikka lähtee pyörii, niin se on aika kylmä ja kova maailma, Miika. Kyllä. Onko semmoinen, niin kuin, mitä sä siitä puolesta ajattelet, että mä oon joskus kuunnellut näitä keski-eurooppalaisten seurojen pelaajakehitysihmisiä, niin siinä keskustelussa niin aika hiljaa, mutta kulkee rinnalla kuitenkin tämmöinen miltei ihmiskauppaa muistuttava niin kuin logiikka. Onko tämä rumaa puhetta? Ei, siis se on, se ei rumaa puhetta. Siis markkina on sellainen ja totta kai niin kuin sitten ajaa. Tien, että se on välillä kylmää ja kovaa ja muuta, mutta itse jotenkin lähestyy sitä, että tässä, niin kuin, ja hekin lähestyy sitä, että on mahtava mahdollisuus. Heillä on tällainen kilpailuetu Belgian markkinassa, se uskaltaa rohkeita. Heillä on niin hyvä akatemia, jos tehdään niin hyvää pelaajakehitystyötä, että he pystyvät myymään niitä pelaajia. Ja se, että sinne pelaajat hakeutuu sen takia, koska näkevät, että tämä on reitti Valioliigaan, tämä on reitti, niin kuin, että laitetaan, niin mä uskon, että ne pelaatkaan kokee, että on kylmää pelaajakauppaa, vaan tämä on niin kuin toimia ja niin kuin se, että heillä aidosti, kun aina sanoo, että no mikä se ero, että kaikkihan tuota tavoittelee, niin se iso ero on, että he sitä tekee vuosittain, menee 20 miljoonalla about, myydään pelaajia. Joo, se ei ole pikkurahaa. Miten kylvettiinkö tuolla Genkissä jonkinnäköistä siementä? Nähdäänkö joskus yhteistyösopimus Ilveksen ja Genkin välillä? Ei varmasti yhteistyösopimusta, mutta sellaista yhteistyötä ja totta kai nyt sitten esittelin myös lyhyesti Ilveksen strategiaa ja Ilveksen niin kuin fasiliteetteja, toimintatavoitteita 2-3 vuodelle ja vastavierailu on sieltä sitten tulossa tänne suuntaan, että tällä tavalla niin kuin, yhteistyötä. Ja totta kai onhan siinä kokonaisuudessa varmasti myös sellaisia elementtejä, että jotakin epäyräistä yhteistyötä pystytään virittelemään, mutta kyllä se iso juttu itsellä on ollut tässä kansainvälisessä vierailussa tämä ajatusten vaihto silloin, kun toiminta tai strategia on sillä tavalla niin kuin lähellä sitä, missä toimintakentässä itse toimii, ja se on oikeastaan tässä iso arvo. Miten suurena sä näet tuon, okei, muotoillaan se näin päin. Ilveksen tapauksessa nyt, jos katsotaan, että onko kehityssuuntaa, niin sehän ei voi olla muuta kuin ylös ja ulos, eikö niin? Että semmoiset kasvurajat tulee aika nopeasti vastaan, niin kuin HJK:n tapauksessa on jo nähty. Että niin kuin jonkunlaiset niin kuin realiteetit tai rajun, mitä kotimainen kasvu voi olla, että siihen tarvitaan sitä KV-ulottuvuutta, ei kaikkein vähiten näitä europelejä ja niissä pärjäämistä, ja okei, sehän on se, tavallaan tämä pelaajakaupankin keskiössä tässä. Eikö niin, että eihän nämä scoutit mitään veikkausliigaa tule katsoa, vaan ne tulee katsoa maaotteluita ja kansainvälisiä pelejä, eikö niin? No niin kuin sanoit, ostopäätös monesti tehdään niiden perusteella. Kyllä tulee katsoa yksittäisiä pelejä, mutta sitten se yleensä viesti on, että haluaa nähdä joko nuorten maaottelussa tai haluaa nähdä sitten europelissä, jonka jälkeen sitten on valmis tekemään se ostopäätöksen. No niin, siinä kuultiin vähän vakavaa asiaa, vaikka yleensä tässä tervetulovaiheessa puhutaan vähän kevyemmistä jutuista, mutta katsotaan. Mä ajattelinkaan, se saman tien tiukkaa asiaa. Kyllä, tämä kyllä. Jako kuuntelijat, jotka haluaisivat jotain kevyttä alkuun, niin varmaan. No se pitää katsoa hyödyntää, kun saadaan asia. Semmoinen kaveri tuonne langan päähän, jolla on kertoa jotain näistä asioista. Mutta kyllä, tässä vaiheessa on aika hypätä sitten siihen itse asiaan. Minä olen juontajana Raine Perny ja nyt lähdetään äänimatkalle Ilveksen maailmaan.
Jalkapallo TV:n tämänkertainen podcast-jakso käsittelee Tampereen Ilvestä ja sen alkukautta. Jakson vieraana on Ilveksen urheilutoimenjohtaja Miika Takkula ja studiossa mukana Pallo TV:n tuottaja Junnu Leskelä. Runkosarjaa on nyt pelattu melkeinpä, no, vähän ja alle ja vähän yli puolet, niin miten Ilveksen alkukausi on tähän mennessä sujunut, Miika Takkula? Mikä on semmoinen tiivistävä analyysi Ilveksen alkukaudesta? Pelillistä puolesta, jos lähtee liikkeelle, niin se, missä ollaan alkukauden kanssa onnistuttu, niin kyllä tämä Ilveksen pelillinen identiteetti, mistä teille kerroin tuossa tammikuussa, niin on selkeästi tunnistettavissa. Ja se, että minkälaista jalkapalloa Ilves haluaa pelaa ja mitä siellä kentällä näkyy, korkea prässi, paljon riistoja yläalueella, hyökätään monipuolisesti, mutta sitten kuitenkin pelissä on se pallokontrolli, millä sitä pelin virtausta pystytään säätämään. Ja siitä mä oon tosi iloinen, että näitä asioita on näkynyt ja näen silleen totta kai joka viikko myös treenikentällä, että valmennus ja sitten pelaisto tekee kyllä tosi intohimoisesti ja ahkerasti töitä ton äärellä. Ja varmasti toinen asia on se, että myös toi fyysisen puolen kokonaisuus, että millä tavalla sitten helirekimien johdolla niin kuin toi meidän fyysinen molemmin kuormitus ja muu ollaan saatu niin kuin 10 kierroksen aikana hyvin niin kuin ladattua noihin peleihin ja ollaan jaksettu myös tätä pelitapaa, se 90-95 minuuttia, että nämä asiat on onnistunut ja sitten totta kai me ei olla tyytyväisiä kaikkiin tuloksiin, mitä ollaan saatu ja tuon tulosurheiluja tiedetään, että siellä on yksittäisiä otteluita, missä sitten hyvästä pelaamista huolimatta ei olla oltu riittävän hyviä ottamaan niitä pisteitä. Ja tämänkin äärellä sitten ollaan tehty paljon analyysiä ja etitty niitä pieniä markkinoiden pieniä asioita, mitä pystytään tehdä paremmin. Ja alkukierroksen jälkeen löydettiinkin sieltä muutamia asioita, ja sitten siinä oli 5 pelin voittoputki, ja nyt sitten on tässä viimeiset 3 kierrosta ollut kärkikamppailuita, ja taas ollaan niin kuin sellaisten asioiden äärellä, että näistä pystytään niin kuin huomaamaan, että okei, tässä asiassa meidän pitää olla vielä parempia ja pystytään saamaan lisäpisteitä, mutta tuossa oikeastaan niin kuin tämä alkukausi ja tiivistettynä. No perjantaina päädyitte Vaasassa 1-1 tasapeliin Vepsun kanssa. Mikä maku tuosta matsista jäi? Se oli kierroksen kärkikamppailua. Kaksijakoiset fiilikset siitä jäi, että ei oltu riittävän hyviä ensimmäiset 65 minuuttia. Vaasalle kunnia siitä kotijoukkoina tekivät meidän pelaamisen vaikeaksi ja pystyvät rikkomaan. Oikeastaan voisi sanoa, että melkein eniten tässä ensimmäisen 10 kierroksen aikana niin pystyvät rikkomaan sitä meidän pallollista pelaamista, mikä on ollut meidän vahvuus. Ja sitä kautta sitten niin Vepsulla oli siinä omat momentumissa, mutta sitten tosiaan se viimeinen 20 minuuttia, niin sitten päästiin kiinni, löydettiin se meidän pelaaminen ja pystyttiin sitten niin kuin ansaitusti tulemaan tasoihin ja luomaan siinä vielä muutama ykköskategorian paikka. Et siinä mielessä kaksijakoiset viilikset ja varmasti tuo piste oli se niin kuin oikeudenmukainen sitten loppujen lopuksi katsoa koko kokonaisuutta. Joo. Mitäs mikä se edellisen kierroksen tappio Kupsille 2-1 kotona, ja mikä tuon Kupsin kanssa? Kupsi on ollut vaikea vastus, niin taitaa olla ainoa tappio tuon joukkuekin vielä toistaiseksi. Niin Kupsilla on svengannut aika kivasti tässä alkukaudesta, ja tuntuu kyllä joka jengillä olevan vaikeuksia heitä vastaan, että Honsu on saanut siellä aika hyvän groovin päälle. Kyllä, ehdottomasti, ja Kupsilla silleen, että jos katsoo näillä objektiivisilla mittareilla, niin se oli tosi mielenkiintoinen peli lähestyä, koska ennen sitä peliä, kun katsoi maali odottamaan, niin Ilveksellä oli Veikkausliigassa niin kuin vastustaja pystynyt vähiten luomaan maali odottamaan, olikohan jotain 0,7, ja sitten Kupsi oli, jolla on toisiksi vähiten maali odottamaan, eli 0,8. Oli tosi lähellä toisia, eli ajatus oli, että vähän maallinen peli, ja kyllähän niin kuin näki, että Kupsi joukkoina puolustaa tosi kurinalaisesti ja hyvin. Heitä vastaan on niin kuin vaikea luoda maalipaikkaa ja tehdä maaleja. Ja hyvin roolitettu joukkue, se oli tasainen peli. Totta kai sitten pelin kuva muuttui, kun saatiin punainen kortti, ja sitä kautta sitten niin
se muutti peliä ja loppujen lopuksi sitten yliajalla Hupsi teki sen voittomaalin. Mutta pelinä kyllä sanon, että yksittäisenä Veikkausliigapelinä toivottavasti teki, olitte vähintään ruudun äärellä katsomassa sitä, mutta oli tasokas Veikkausliigapeli, totta kai Tammelassa vielä melkein täys tupa ja kyllä tollaisia pelejä haluaa niin kokea lisää. Toki halutaan, että se lopputulos on sitten Ilvekselle kotivoitto, mutta kaiken kaikkiaan niin kuin en ole kamppailu ja samaa mieltä Kuksista, että ovat pelanneet vahvan alkukauden ja joukkueen niin kuin siinä mielessä suorittaa vahvasti. Joo, tämä on mielenkiintoista. Tämä Tampere on ollut tosi, tai Ilves ja Tammela ja Tampere on ollut tämmöinen innostava tekijä niin kuin ihan pitkin Suomen niemeä tässä alkukaudesta. Että vaikka niin kuin alussa tuossa mekin täällä spekuloitiin, kun se lähti vähän tahmeesti liikkeelle 3 ensimmäistä kierrosta, että näinkö tämä jäi... 4. Niin 4, anteeksi. Niin, että näinkö tämä jäi piippuun, että nyt tulee paine kasautua siellä, että siellä on hirveät odotukset niin kuin ihan syystä. Että näin kun tämä vaikeutuu, no nyt se on sitten lähtenyt oikealle ladulle ja se meno on ollut kyllä niin kuin, semmoista niin kuin oli lupa odottaa. Että ei se nyt sillä tavalla yllätys ole ollut, että joukkueen peli kulkee ja se on näyttävää ja vauhtia vaarallisia tilanteita. Mutta sen tahmeen alun jälkeen, niin se on tullut semmoinen vähän niin kuin erityinen noste jotenkin vielä, että kun tupa täynnä Tammelassa ja tulosta tulee. Ja kyllä. Onko tässä niinku ihan edellytykset semmoisia, jos ajatellaan, että teidän yleisökeskiarvoakin alkaa olla kohta 7 000, niin tuleeko tässä semmoinen paikka, että tämä mahdollistaa niitä pelata europelejä vielä tällä kaudella, että tuleeko tässä niinku Ilvekselle tämmöinen suoranainen kvanttihyppy tässä kehityksessä nyt? Kvanttihyppystä, mutta totta kai tässä on niinku otettu merkittäviä kehitysaskelia, ja jos vielä tuohon Tammelaan ja sen tunnelmaan ja sen, mitä se mahdollistaa, niin yksi sellainen kokemus, mitä ollaan saatu ja mitä Ilves haluaa olla enemmän, niin oli tämä Pirkanmaan derby, että täystupa. Ja siinä oli, niin kuin jos tässä vähän sallitte tunnelmoina, niin kyllähän siinä niin kuin moni asia oli kohdallaan. Kaunis kesä ja Tammela stadioni derby. Itse pääsin eka kertaa aistiin, että kuinka tärkeä se on täällä, tämä Pirkanmaan derby ja sen herruus. Ja sitten siihen hyvä peliesitys 5-0 maalintekijöinä. Ilveskasvattaja Haaralaa, Alamyllymäkiä, niin siinä oli niin kuin kaikki elementit kohillaan. Ja se, siinä oikeastaan, jos siihen kiteyttää, niin tuossa oli se, että mitä organisaatio puhui, oli maistiainen siitä, että kun me tehdään täällä päivittäin asioita hyvin toimistolla ja kentällä, niin se voi olla, me halutaan olla useammin. Vielä me ei olla siellä, mutta kyllä me nähdään, että se on mahdollista, että useammin saadaan tuollaisia pelejä, että Tammelan täydellä stadionilla Ilves dominoi ja ottaa pisteitä, mutta se ei ole mikään hyppy, vaan se on vaan se jokapäiväinen niin kuin työ ja antaa meille sen niin kuin vahvistuksen, että me ollaan oikeiden asioiden äärellä, vaikka me ei ole vielä siellä. Se oli merkityksellinen päivä, ymmärrätte, kun rakennetaan uutta, ja niin nämä kokemukset on tosi tärkeitä sille yhteisölle. Itse voimaan, te on varmaan kuulette tästä, että kuinka paljon mies teki niin kuin muuhun se vaikutuksen se kaikki ja antoi lisää niin kuin drivea. Seeing is believing. Kyllä. Junnu lähti nyt tuossa jo Veikkausliigan linjalle, eli ei vielä ihan 7 000. 5352 on tällä hetkellä Ilveksen yleisökeskiarvo, mutta tuosta Pirkanmaan derbystä tuli mieleen, että riittääkö Haka Ilvekselle derbyvastustajaksi? Tarviiko Ilves jotain vahvaa tamperelaista kilpakumppania? Jos vähän niin kuin vertaa esimerkiksi Helsinkiin, HJK, HIFK, ja kun HIFK katos konkurssin vuoksi kartalta, niin sinne jäi tyhjiö, jonka nyt toki Knistan yrittää täyttää. Mutta tarviiko Ilves jotain vahvaa paikalliskilpailijaa kumppaniksi sinne? Et riittääkö Haka? Riittää Haka. Hakalla on niin kuin mahtava historia ja kaikki tietää täällä, kuinka paljon on tullut menestystä ja kuinka perinteinen seura on. Ja kyllähän toikin peli, se oli yksittäinen peli, me saatiin sitten hyvä tulos, hyvä esitys, mutta kun katsoo tässä viime vuosien historiaa, niin eihän Ilves ole, niin kuin, ei ollut mitenkään silleen, että se olisi ollut jotenkin yksipuolista, ei missään nimessä. Et sitten jos mennään niin kuin pelaajakehityspuoleen, niin kuin siihen mennään tänne niin kuin nuoriin ja lapsuus- ja nuorisvaiheeseen, niin siinä varmasti sitten Ilves tarvisi tällä alueella enemmän kilpailua. Että siinä ei ole riittävästi joukkueita haastamassa. Niin kuin pääkaupunkiseudulla on esimerkiksi niin paljon joukkueita, jotka pystyy haastamaan ja kilpailemaan ja kehittämään toisiaan, niin siinä Ilves on vähän
vähän niin kuin yksinäinen, mutta tässä Veikkausliigassa niin kyllä ehdottomasti meillä on monia tiukkoja derbyjä tulossa. Mites, minkälaisena sä näet nyt, kun mainitsit tuo Ilveksen pelaajaputken? Ja minkälaisessa kuosissa se on tällä hetkellä? Sehän me tiedetään niin kuin vanhastaan, että viimeiset, no sanotaan nyt leikkimillisesti, että viimeiset 30 vuotta on odotettu sitä, että milloin maan suurin lajiseura alkaisi ulosmittaamaan omaa potentiaaliaan. Ja sitä nyt näyttäisi siltä, että tässä alkaisi niin kuin ulkoiset puitteet ja edellytykset olemaan niin kuin isommallekin kehitysaskeleelle. Niin että miltä se siellä Särmin takana näyttää se touhu? Siinä on tosi paljon käyttänyt aikaa. Joo, siinä on tosi paljon käyttänyt aikaa ja on halunnut perehtyä. Ja tietenkin hyvä lähteä silleen faktoista liikkeelle ja tehdä sitä benchmarkia, koska pelaajamäärä on iso. Niin. Ja silleen jos ajattelee, että HJK:lla on se 3500 pelaajaa pauttiaralla. Ja Ilveksellä sitten tuossa, jos ajattelee tätä jalkapallopuolta tässä näin, niin 5000. Ja jos ajattelee nuorten maajoukkuepelaajia, HJK:lla on poissa se 30 ja Ilveksellä on 11. Niin kyllähän silloin voidaan sanoa, että se pelaajakehitys ei ole riittävän hyvällä tasolla. Että jos 15 pelaajasta tällä hetkellä, kun katsottiin tuossa tammikoulussa, niin oli 11 niitä nuorten maajoukkuepelaajia. Eli siellä on paljon parannettavaa ja se keskusteluyhteys on hyvä ja ollaan lähdettykin tekemään töitä. Siellä on yksittäisiä hyviä ikäluokkia, mutta vielä pitäisi saamaan enemmän. Tuo on varmaan se on yksi konkreettinen mittari, missä pääsee kiinni, että no miksi mä sanon näin, niin nuorten maajoukkuepelaajien määrää näin isossa seurassa, näin hyvillä olosuhteilla meidän pitää pystyä nostamaan. Ja silloin, kun me nostetaan sitä määrää, niin sehän tarkoittaa automaattisesti, että siellä on myös enemmän niitä pelaajia, jotka on tulossa sitten kohti edustusjoukkuetta ja on siellä niin kuin sellaisia pelaajia, sitten, jotka voi ottaa isomman pelillisen roolin. Joo, mutta tässä kun puhut tästä pelaajakehityksestä, niin sä oot, jos mä oikein käsitin, niin sä oot oikonut tässä nyt vähän. Etkö sä sainon, oliko niitä peräti 6 vai 7 nuorisomaajoukkueen pelaajaa tuossa kauden alla teitte sopimukset? Muistanko oikein? Joo, rahallahan saa. Mä en näe mitään oikaisua, vaan perustan luomissa. joo, mutta perustan luomissa on, ja koska tilanne oli se, että 06 ikäluokassa, 05 ikäluokassa ei ollut nuorten maajoukkue pelaajia täällä, että ainoastaan sitten on maalivahti Viitala ja sitä kautta sitten niin oli aika loogistakin, että sitten niin kun Ilveksen ulkopuolelta tuotiin, mutta samaan aikaan sitten 07 ikäluokassa niin Tulehmo ja Sovellus, kenen kanssa tehtiin jatkosopimus, hehän oli Ilveksen kasvattaja, että siinä mielessä myös näistä omista kiinni pitäminen, mutta kyllä kokonaisuudessaan niin on ja varmasti vielä lisääkin on tulossa, mutta se on tämän perustan luomista ja kyllä mä uskon siihen yhtälöön, että parhaat parhaiden kanssa täällä, että Ilves 2 joukkueellekin on olemassa selkeä suunnitelma ja kyllähän siinä sitten, että se on järkevä tässä olla yhteydessä lähellä liigajoukkuetta, niin sehän tarkoittaa, että siellä pitää olla noita maajoukkuepelaajia ja potentiaalisia liigapelaajia. Että eihän sen pyörittäminen vaan niin kuin pyörittämisen ilosta ole missään mielessä järkevä. Joo, ja tässä nyt näyttää, tai no ei se näytä, vaan niin käy, että Ilveksen vetovoima lisääntyy aika merkittävästi just tämän kategorian pelaajien silmissä, että jotka on nuorisomaajoukkueen pelaajia, eteenpäin pyrkiviä, ulkomaista haaveilevia, niin tämmöiset, niin kuin SJK on hyvä esimerkki ollut, että miten vetovoimainen se on ollut viime vuosina tässä, ja vetänyt puolensa nuoria kykyjä, ja taitaa olla kaiken lisäksi tällä hetkellä vielä, niin kuin SJK:kin, niin oliko keskiältään peräti nuori joukkue sarjassa. Eli siellä se mylly on lähtenyt vetämään niin kuin paremmin ja paremmin koko ajan. Ja mun mielestä Ilves onko oikeassa, jos kuvittelen tai ajattelen, että Ilves on vähän niin kuin samalla tiellä? Kyllä, se on se suunta. Jos sen verran vielä on, että kyllä mä näen, että Ilves ja HJK on siinä mielessä niin kuin saattelee niin kuin omasta akatemiasta pelaajien kehittäminen kohti edustusjoukkuetta, niin selkeä kilpailu, että SJK on pikkusen erilainen se malli, koska heillä ei ole niin isoa pelaajamäärää siellä, eikä niin kilpailukyvystä, että malli perustuu enemmän siihen, että tuodaan Afrikasta ja yhteistyöseuroista pelaajia, jotka sitten on nuoria, ja on totta, että heillä on tällä hetkellä taitaa olla nuorin keski-ikä joukkueessa, ja Ilves haluaa ehdottomasti niin kuin seuraavan 2-3 vuoden aikana päästä siihen kiinni, että meidän niin kuin, nuoret pelaajat on isommassa roolissa, ja sitä ei voi kertaheitolla tehdä. Mun mielestä me tehtiin järkevät muuvit tässä ensimmäisessä ikkunassa, ja sitten 2, 3, 4
seuraavaa ikkunaa, plus sitten tämä jokapäiväinen pelaajakehitystyö täällä näyttää, että onnistutaanko siinä, mutta vastaus kysymykseen, niin sillä se on tavoite mennä sitä kohti. No, puhutaan vielä tämän osion lopuksi hiukan tuosta Tammela-stadionista. Teillä on uusi stadion siellä ja 6 kotiottelua on pelattu. Miten Tammela-stadion on toiminut? On toiminut tosi hyvin ja olen tässä kiitosta jakanut tänne stadion päällikölle ja tapahtuman päällikölle ja kaikille, jotka osallistunut tuohon ottelutapahtuman kehittämiseen. Että siinä mielessä itsellä nähnyt monia stadioneita ja ollut monessa paikassa, niin kyllä edelleen tuossa kylmät väreet menee, kun kotipelissä, kun näkee, kun se peli lähtee ja se tulee yksittäisiä hienoja hetkiä tai maaleja tai sitten käy tuossa puolella kävelemässä, niin se innostus ja se kuina ja millä tavalla niin tämä stadion niin kuin mahdollistaa sellaisen asiakaskokemuksen, että kyllä mun mielestä ei ole turhaa hehkutettu ja on kyllä etuoikeus olla tässä. Kysymys ehkä teidän suuntaan, että oletteko käyneet vielä Tammela stadionilla? Ei, mutta se on tänä kesänä kyllä tapetilla, että siellä pitää tulla käväseen. Pitää tulla, joo, ja sä saat kestitä sitten. Sä saat kestitä sitten oikein olan takaa, kun tullaan Manchesteriin. Kato, niin. Tämä voisi sanoa tälle kliseeseen, että se pitää nähdä ja kokea, niin sitten tiedätte vielä enemmän, mistä puhun, mutta joo. Ehdottomasti. Niin kuin, ja se, et mikä ei ole syntynyt itsestään, että monesti tässä tuo edustusjoukkue on keskiössä ja katsotaan sitä, mutta se määrä, mitä täällä on tehty niin kuin taustalla töitä, toimitusjohtaja ja stadionpäällikön muuten, se on ihan mieletön määrä pitkiä päiviä, niin kuin 7 päivää viikossa, että ollaan mahdollistettu se, että siitä kyllä tässäkin haluan tämänkin foorumin kautta niin kuin jakaa kiitosta ja nostaa hattua, koska sen on nähnyt tässä, se on ollut iso työ ja edelleen onko totta kai haluan kehittää vielä näitä ottelutapahtumia. Joo, ja sitten sanotaan vielä sekin, että se innostus tai se hyvä fiilis tai niin kuin hehku suorastaan Ilveksen ympärillä ja Tammela stadionilta, niin kyllä se on ihan levinnyt pitkin Suomen niemeä, että kyllä se on tuntunut TV-ruudun välitykselläkin täytyy sanoa, että jo niin kuin TV-kuvassakin, niin onhan ne nyt heti jalkapalloottelun ja jalkapallotapahtuman näköistä kuvaakin jo yksistään. Että onhan siinä nyt aivan eri fiilis, että jos tässä maassa on joku tähän mennessä ollut vielä, joka ei ole ymmärtänyt tätä olosuhteiden merkitystä ja sitten niin kuin meidän rakkaan lajimme kehitykselle, että nämä olosuhteet kehittyy ja näistä otteluista saa tämmöisiä tammeloita ja lisää Suomeen, niin että nämä on tarpeen. Että kun sen tässä tullaan on. Taas tähän seeing is believing, että kun sen näkee, niin sen viimeistään se hidasjärkisempi kyllä havahtuu siihen, kun näkee ne tapahtumat, että hetkinen. Ja yleisö on äänestänyt jaloillaan nimenomaan, niin eikö kyllä, se ole todista kaiken? On, ja sen takia olisi tosi tärkeä nyt Oulussa stadionhankkeen ollut, että jos mä oikein ymmärsin teidätte paremmin, niin jos se olisi mennyt sitten läpi mutkattomammin, niin eikö nyt alkaisi olla stadion kohtoja siellä pystyssä? Kyllä. Et toivon, että sieltäkin niin kun sitten ihmiset tulee katsoa ja näkee sen mahdollisuuden, mitä tämä voi tuoda kaupungille ja mitä tämä voi tuoda niin kun siihen yhteisöön, että kyllä se on iso asia. Ja sama on Kuopiossa. Toimisi sellaisena niin. Inspiraationa kaupungeille, että tajuttaisiin, että hetkinen, että itse asiassa tähän kannattaa tehdä, koska sitten Veikkausliiga, mutta myös se kaupunki elävöity. Nimenomaan. Ja sitten muistetaan, että Kuopiossa on hankala tilanne myöskin ja Lahdessa sama homma, että näitä hyviä esimerkkejä tarvitaan. Se ei ole haitaksi yhtään, sanotaan näin. Niin ja täällä Oulussahan täytyy muistaa se, että yhteiskunta ei jarruta sitä stadionhanketta, vaan pari omakotiasukkaista, jotka ei halua tuijotella sitä stadionin takaseinää takapihansa keinutuolista. Mutta eiköhän Ilves riitä tällä kertaa, niin lavennetaan vähän näkökulmaa ja mennään katsomaan, miten Veikkausliiga on pyörinyt sitten edellisen jakson jälkeen. Se siitä Ilveksestä ja otetaan nyt pöydälle Veikkausliigan tuoreimmat käänteet. Pallo-TV:n vieraana Ilveksen urheilutoimenjohtaja Miika Takkula ja studiossa istuu tuottaja Junnu Leskelä.
Viimeksi puhuttiin, että Veikkausliiga on jakaantumassa kahteen kastiin. Muutama yllätystulos tasasi hiukan tilannetta, mutta nyt ollaan taas siinä pisteessä, että ylemmän ja alemman puolikkaan ero on aika selkeä. Miltä Miika Takkulan silmiin liigassa näyttää tällä hetkellä? Siltä se näyttää aika lailla, mitä sarjataulu kertoo, että on tietenkin odotetun tasainen ollut toi kärki, ja sitähän moni povasi ja näin on käynyt, ja sitten siellä on sitten myös siellä sarjataulukon alapäässä niin erot on kasvanut isoksi, mutta varmasti silleen, jos jotain ottaa, että aina helppo oletella asioita, mutta toi mikä tietenkin itse ilahduttaa ja minusta on Veikkausliigalle hyvä asia, toi kärkikamppailu ja se käy noin kiivaana. Joo, nimenomaan. Ja sitten ennen kaikkea, että nämä kärkikamppailut mun mielestä on ollut niin kuin ihan hyviä futismatseja vielä. Että ne on niin kuin, on pelillisesti. Joo, nimenomaan, että siellä on ollut niin kuin hyviä pelejä ja että se niin kuin, mun mielestä se on lisäarvoa vielä lisäksi tuohon, sen lisäksi, että tämä on tasainen. On, niin sen verran tartun tuohon, että mä itse kanssa näen, että on se mahtava tilanne monelle joukkueelle, Ilves mukaan lukien, että ollaan kesäkuussa jo 10 kerrosta takana, on hyviä otteluita, hyviä kokemuksia siitä, että hei, me pystytään pelaamaan hyvää jalkapalloa, on hyvätasoisia otteluita, oot mukana vielä kärkikamppailussa, sehän pitäisi tuoda älyttömästi niin kuin happea siihen jokapäiväiseen toimintaan, ja sitten se ymmärrys, että hei, nyt ollaan kaikki kohdattu kerran toisemme, nyt kuka pystyy näistä peleistä oppimaan eniten, kuka pystyy kehittämään omaa toimintaa eniten, niin se tulee olemaan vahvoilla sitten, kun pelataan tuota loppukautta. Ja mä en usko, että kuitenkaan moni joukkue lähtee iltoikkunassa lukuun ottamatta, kun he on ilmoittanut, että tulee vahvistuksia, niin paljon vahvistaa, niin nämä on niitä kieluksia nyt, että kun otet toista mittaa ja saatu tämä kokemus, niin miten pystytään kehittyä, puskee eteenpäin. Ja se, että kun siinä on 5-6 joukkuetta siinä yhtälössä, niin se vietetään koko sarjaa eteenpäin. Joo. Ja jos katsoo tätä kuuen kärkeä nyt tällä hetkellä, Vepsu johtaa, KuPS 2, HJK 3, Ilves 4, SJK 5 ja Haka 6. Ja onko ne nyt 5 pisteen sisällä tuossa, taitaa olla joo. Ja siellä on pikkusen toinen pelannut. Niin 6, joo, osa pelannut 10, osa 12 ottelua tai klubilla 12, että on nyt tosiaankin tasainen. Mutta kun katsoo tätä sarjataulukkoa nyt tässä, niin mähän nyt en malta sulta olla kysymättä. Klubi kolmantena tuossa nyt, 12 ottelua ja 19 pistettä. Ei ole mennyt ihan niin kuin Strömsössä tämä klubi alkukausi. Tietenkään en lähde niin kuin kommentoimaan toisten joukkueiden tilannetta ja tietenkin tässä kohtaa myös niin kuin hoikon tilanne. Että, se tilanne on se, mitä se on tällä hetkellä sarjataulukossa ja eilen 4-1 voitto tuossa kärkikamppailussa SJK:ta vastaan ja sillä tavalla niin kuin nousutaulukossa ja kärki tiivistyi. En sen enempää kyllä lähde sitä kommentoimaan. Joo, mutta mä voin kommentoida sen verran siihen. Me tehtiin sitä, jututettiinkin korkeakunnasta siitä, kun hänen uudesta tulemisesta klubiin päävalmentajaksi ja todettiin tuo AC Oulu-ottelun jälkeen tuossa viime viikon perjantaina, että se ei lähtenyt liian hyvin hänellä liikkeelle se hänen uusi nykyinen stinttinsä, eli siinä oli 1-0 voitto Gnistanista ja sitten teidän kanssa, eli Ilveksen kanssa 1-1 tasapeli Moltilla ja sitten hävisi Oululle vieraassa 1-0. Eli ei tuo nyt tuossa, jos taas kerran, jos nyt valmentajan vaihdokselta parhaassa tapauksessa saatetaan odottaa jotakin nopeatenkin tämmöistä X-efektiä, että niin nyt sitä ei saatu, jos joku semmoista ootti. Että tämä nyt ei lähtenyt liian hyvin. Tuo eilinen 4-1 voitto ja tämä Blanchin hatullinen niin varmaan lämmitti korkeakunnasta ja HJK-leirissä. Se on niinku ihan varma, että tuo tuli tärkeään paikkaan klubille tuommoinen vähän leveämpi voitto kärkikamppailussa. Että tuo varmaan teki Boltilla tai Töölössä mannaa. Kyllä, tärkeä voitto heille varmasti tuohon kohtaan. Niin, ja oliko tämä HJK:n kannalta, HJK:n mestaruustaiston kannalta semmoinen herääminen viime tingassa tämä SJK-voitto? Yleisellä tasolla kuitenkin vasta 10 kierrosta pelattuna, niin mä tuossa sanoin, että kyllähän nyt isoin salaisuus ja asia tässä on se, että ketkä pystyy kehittymään tässä kauden aikana, ketkä pystyy niin kuin näistä peleistä ottaa sen opin, ketkä saa sen niin kuin oman koti
yleisön ja yhteisön taakseen, ja sitten tietenkin kolmantena, että ketkä pystyy pitämään niin kuin pelaajat käytettävyyden korkealla. Et niin monta kertaa tätä sarjaa on mennyt läpi. Et tässä on nyt haettu näitä alkuasetelmia, mutta nyt oikeasti tästä kesäkuusta se lähtee. Niin kun, ja nyt moni on pelannut tosi hyvät asetelmat itselleen sille. Ja nyt sitten katsotaan, nyt aletaan ottaa sitä kuulosta niin kuin sitten miehestä mittaa. Joo, mä noteraan tuota kanssa tällä hetkellä viidentenä olevan SJK, ja niin kuin todettiin tuossa aikaisemmin jo, että nuori joukkue, ja mutta onko tässä nyt, mä katson viittä viimeistä, siellä on ensin on 2-0 tappio Hakalle, sitten on 3-1 voitto Interistä, 4-0 voitto Lahdesta, sitten tuleekin kaksi tappiota, eli hävitään sitten Mariahaminalle kotona 2-0, ja otetaan klubilta 4-1 turpaa vieraissa. Että onko tässä nyt nähtävissä jo vähän tämmöistä, niin kuin aina nuorten joukkueiden osalta puhutaan, että se tuppaa se tuloskunto tai peli tuppaa vähän huojumaan kauden sisällä. Onko nämä tulokset jo luettavissa vähän semmoisiksi, että siellä rupeaa tällä nuorella jengillä pikkusen niin kuin huojumaan tuo suorittaminen? No ihan niin kuin tilastotkin kertoo sen, että silloin kun joukkueessa on paljon vaihtuvuutta tai joukkue on nuorempi, niin silloin tämmöistä ailahtelevaisuutta, tämmöistä vaihtelusta tulee enemmän. Et sitten niin kun, jos se pysyvyys on ollut, että se ei ole suoraan sille, että se on vaan niin kun nuori joukkue. Että ajatellaan, että jos pysyvyys on ollut 75% tai enemmän, niin on hyvin todennäköisempää, että sitten sellaisia niin kun ailahtelevaisuuden kauden aikana verrattuna siihen aiempaan kauteen ei tule niin paljon. Ja tässä kohtaa sitten niin kun Ilveksen ja Ilveksellä tietenkään ei ole niin nuori joukkoja, mutta on ollut paljon vaihtuvuutta ja SJK:lla on niin kuin nuori joukkoja. Niin tämä on just mistä mä puhuin, että kuka joukkue pystyy niin kuin tavallaan oppimaan virheistä ja kasvamaan joukkueena yhdessä. Ja tämä ei mitään kliseetä, vaan se on ihan niin kuin tilastofaktaa. Ja SJK:n kohdalla niin kuin tässä kohtaa varmasti just niin kuin se hetki meneillään, että miten nyt, kun tulee uusia ongelmia peleissä, ja ehkä joku osa ottaa heiltä tiettyjä asioita poissa ja muuta, niin miten pystyy siinä kasvaa ja kehittyä. Ja tästähän tässä on niin kauden aikana kysymys, ja mun mielestä liian paljon monesti puhutaan siitä, kuka, tuleeko joku pelaaja sisään tai lähtee joku pelaaja ulos. No, nekin on merkittäviä, mutta kyllähän pitkässä sarjassa se on iso juttu, että miten sä käsittelet ne vastoinkäymiset ja vaikeat hetket, ja miten sä opit niistä. Siitä mun mielestä on, että se on se iso asia sarjassa. No nyt kun sen otit esille, niin katsotaanpa sitten tuonne sarjataulukon tyvipäähän. Siellä on 10. AC Oulu, 11. FC Lahti ja pinkan pohjalla Eiffi. Ja nyt on AC Oulu ja Interin välinen pisteero on jo tuossa niin kuin 4 pistettä. Ja siellä rupeaa alakerran porukka rupeaa pikkuhiljaa erottua sieltä ja sitten tässä alkaa niin kuin AC Oululla ja Lahdellakin, jotka kohtaa tuossa muistaakseni, oliko ensi viikolla. Niin siinä on iso peli tiedossa heti ensi viikolla tuolla saattaa kohta ruveta olemaan pikku paniikki päällä tuolla tyvipäässä. Joo, siis on haastava alkukausi ollut ja tietenkin nyt sitten taas ei voi mennä puhumaan liikaa toisten joukkueiden puolesta, koska ei tiedä, että onko siellä pelaajia niin kuin ollut puolikuntaisesti, tuleeko pelaaja takaisin muuta, mutta tietenkin niin kuin Oulun suhteen, niin kyllä mä näen, että siellä on myös ollut sitä, että on vähän pelattu, et jos katsoo ihan puhtaasti niin kuin mittareita, niin kyllähän siellä on ollut enemmän pisteitä otettavissa, mitä he on saaneet, ja siinä mielessä niin kuin, ei ole mitään tällaista Oulu-korjautta, mutta mulla on sellainen kyllä usko, että tulevat ottaa enemmän pisteitä ja hinamaan itseensä sieltä niin kuin ylöspäin, mutta on totta kai niin kuin sanot, samalla tavalla kuin nämä 6 kärkijoukkuetta varmaan tällä hetkellä niin kuin on saanut happea ja uskoa siihen omaan tekemiseen ja mahtava aika olla kesäkuussa ja kärkikappalissa mukana, niin sitten tuolla toisessa päässä niin alkaa tulla niitä tukalia tunteita ja entä jos tämä kurssi ei käännykään ja se on varmasti haastavat hetket siellä. Joo, ja sitten tässä nähdään tämä psykologinen vaikutus, niin kuin aina tiedetään klassisesti, että sarjan alku on aina psykologisesti tärkeä. Että siinä monta kertaa lähtee se joko positiivinen tai negatiivinen spiraali liikkeelle. Ja nyt kun katsoo näitä sarjataulukkoja, niin tässä on juuri tämä niin kuin realisoitunut esimerkiksi AC Oulun kohdalla ja Interistä nyt puhumattakaan, jolla oli tosi tahmea alkukausi. Nyt näyttää pari voittoa alla, nyt näyttäisi vähän niin kuin kurssi oikeinevan kuitenkin.
Mutta tästä psykologisesta vaikutuksesta, ihan niin kuin sanoit, niin se on kyllä aika merkittävä. Ja niin kuin esimerkiksi AC Oulukin tapauksessa, että jos sillä ennen kautta maalailtiin top 4 sijoitusta tavoitteeksi, ja sitten se lähtee tällä tavalla menemään, niin kuin Joel Perovuo tuossa meidän edellisessä podissa sanoi mun mielestä osuvasti, että silloin tämmöinen vähän ylettömän kova tavoitteenasettelu saattaa kääntyä vähän itseä vastaan, ja tässä nyt näyttää vähän käyvän sillä tavalla. Kaikessa toiminnassa ja erityisesti sitten, kun puhutaan jalkapallotoiminnasta, niin kyllä odotuksien niin kuin hallinta ja managerointi on tosi jossain asiassa. Se on aina uhka ja mahdollisuus, että tykkään itse, jos rohkeasti asetellaan tavoitteita, mutta kyllä on joillekin kanssa samaa mieltä, että sitten siinä on se kääntöpuoli, että sitten ne voi kääntyä itseensä vastaan, niin sitten voi alkaa tulemaan niin kuin taakka. Toi on niin kuin iso asia nyt vielä, jos puhutaan näistä ensimmäisestä 10 kierroksesta, tuo psykologian puoli, mitä sanoit, että toi on nimenomaan se, että miksi mä taas ensimmäistä, vaikka mä sanoin, että nyt täältä vasta alkaa, niin kyllä tämä ensimmäiset 10 kierrosta on tosi tärkeä siinä mielessä, että tässä luodaan nyt asetelmia ja luodaan myös noita niin kuin henkimaailman asetelmia. Joo. Noin, ennen kuin menee kovin teoreettiseksi tämä sarjataulukon pohdiskelu, niin pannaan piste tälle keskustelulle ja lähdetään katsomaan vielä vähän tulevaa otteluohjelmaa. Pallo TV:n podcast siirtyy nyt tulevien otteluiden pariin. Niitä ovat analysoimassa Ilveksen urheilutoimenjohtaja Miika Takkula ja Pallo TV:n tuottaja Junnu Leiskelä. Aloitetaan tämä otteluohjelman purkaminen Ilveksen näkökulmasta. Eli melkoinen härkäviikko on teillä tulossa. Keskiviikkona 2 ottelun voittoputken pätkässä olevan Interivieraksi Turkuun ja sitten 2 kertaa SJK kotona, ensin Kapissa ja sitten Liigassa. Eli melkoinen pamaus tuonne juhannusta kohti on Ilvekselle luvassa. Kyllä, on erittäin hienot ja haastavat viikot tulossa. Ja toi Inter keskiviikkona Turussa, niin sitä kohti nyt tietenkin tässä on valmistaudutaan just tässä joukkue palauttavaa treeniä eilistä tekee, ja tiedossa on niin kuin hyvä ottelu. Meillä on ollut tasaiset ottelut tuossa kauden aikana Interin kanssa, ja sitä kautta uskon, että saadaan oikeastaan tähän kesäkuuhun niin kuin parhaat mahdolliset ottelut, mitä voidaan saada, koska sitten heinäkuussa, jos katsotaan vielä vähän pidemmälle, että sitten tulee HJK tänne, ja sitten alkaakin jo Eurooppa-liiga. Eikö me itse nähdään, että tämä on tosi tärkeää, että me saadaan nyt niin kuin näitä meille pelillisesti haastavia ja hyviä vastustajia. Miten tuollainen sitten, kun tuossa on kapottelu SJK kotona ja muutama päivä taukoa ja heti sama vastustaja Liigassa, niin miten sä suhtaudut tuohon? Tietenkään kap-arpaa ei voi vaikuttaa, mutta että miten tämä niin kuin vaikuttaa joukkueeseen? Onko siinä yksi ottelu, onko siinä 2 ottelua tavallaan, niin kuin jos miettii taktisesta näkökulmasta, niin pura vähän tuota. Joo, se on kyllä niin kuin hyvin mielenkiintoinen tilanne. En muista, että on tällaista ollut aiemmin, että no, tosiaankin Arpa teki aikamoisen hempun. Ja varmaan siinä mielessä niin kuin totta kai yksittäiset pelit on, mutta uskon, että molemmat joukkueet tulee niin kuin käyttämään laajaa radaria, ja voi olla, että pelin kokoonpanot tulee vaihtelen aika paljon, koska on ihan päivänselvä asia, että ei pysty tuuttaamaan samalla joukkona 2 peliä putkeen. Mutta tosi mielenkiintoinen, niin kuin sanoin, että en oikein tietenkään tiedä, että mitä silleen odottaa, koska en ole tällaista tilannetta aiemmin kohdannut, että parin päivän sisään, että kaksi matsia samaa joukkuetta vastaan ja eri kilpailu siinä. Niin. Voiko tuollaisessa tapauksessa odottaa, että tuohon toiseen otteluun sitten varsinkin se hävinnyt osapuoli lähtee ihan täysin erilaisella taktiikalla? No, tämäkin on mahdollista. En sitten laita kysymyksen, en ollut ennen, niin mä oon varmaan viisaampi sitten tuon viikon jälkeen, mutta mielenkiintoinen se tulee olemaan joka tapauksessa. Joo. Mä pomin ensi keskiviikon, kun tulee tuo Helsingin paikallisottelu Gnistan HJK. Että sillä saa taas, Gnisu saa taas tilaisuuden tukistaa isoa ja kaunista. Että jos, niin kun, ja asetelmahan on semmoinen, että Gnistan ei lähde mitään muuta kuin voitettavaa. Että tuo on niin kuin aika hyvä heillä varmaan lähtökohta tuohon peliin. Ja sanotaan nyt niin, että ei tuo klubin tekeminen nyt mitenkään häikässua vielä tähän mennessä, että ihan mun mielestä niistä voi lähteä ihan sillä, sanotaanko nyt vähintäänkin toiveikkaan mielin tuohon peliin. Että
Että ei niin kuin, Töölön pojat ei ole näyttänyt miltään ylikyläjengiltä ainakaan tähän mennessä vielä. Vähän sama kuin Korkeakunnassa puhui tuossa meidän haastattelussakin jo, että siellä taitaa nyt kun siirtoikkuna aukeaa, niin siellä rupeaa ovi käymään. Ja niin kuin Toke totesi jo tuossa, että eihän tätä joukkuetta ole rakennuttu edes tähän hänen 3-4-3, että siellä on niin kuin pelaajatyyppejäkin pitää. Että mikä kieli siitä, että siirtoikkunassa rupeaa tapahtuu. Ja tuo nyt saattaa tuo Blanche hattotemppu, niin vähän hänen osaltaan rauhoittaa tilannetta, että jos tämä nyt rupeisi hänen osaltaan kulkee, se on jo vähän ihmetelty, että mitkä tämä kaverin vahvuudet on, mutta jospa se nyt rupeisi tulemaan sieltä, se tiedetään, että klubi tarvii tämmöisiä Blancheja nyt sinne, että joka tekee niitä maaleja, että se on kovin paljon ollut keskisen varassa se vaaran luominen siellä. Mutta niin kuin sanottua, poiminta ensi keskiviikolta tuohon kohtaan. Lisäksi tietenkin tuolla tyvipäässä tuo AC Oulu, FC Lahti. Siinä on vähintäänkin 6 pisteen matsi. Siinä on painetta molemmissa päissä. AC Oulu otteluohjelma, kun katsoo, niin siellä oli aika haastava nyt tämän kesäkuun. Tämä on se ottelu, josta olisi pakko ottaa nämä 3 pistettä. Ja sanoisin kaikesta huolimatta, että se on tärkeämpi peli AC Oululle kuin Lahdelle. Joo, no hyvinkin. Ja sitten muuten kun katsoo tätä, niin tässä on Vepsu käy Saarella mutkin, ja Kupsilla on Haka kotona, ja SJK kohtaa Eiffin kotona. Tällä nyt ei mitään semmoisia ennakkoa, mitään muuten ihan hirveitä pläjäyksiä, no niin kuin, ainakaan paperilla on näköpiirissä. Ei, mutta toi tulee olemaan kyllä Helsingissä asuneena, niin toi yhteisölle Oulunkylässä tosi iso peli, ja varmasti niin kuin sanoit, niin mistä on tullut sillä mentaliteetillä liikaan, että he vetävät aina urku auki ja pelaavat rohkeasti, eli siinä mielessä varmasti siellä on hieno tapahtuma tulossa, ja Oulun kyllä yhteisö kyllä elää tosi vahvasti sitä Knistanin tarinaa. Joo, se on ollut myös ilahduttavaa huomata, että jos Tampereesta puhuttiin, että mukava seuranta, niin sama on kyllä Ogelissakin, että siellä on jengi löytää hyvin paikan päälle, ja siellä katsomoita levennetään ja isonnetaan. Eli ihan mukava buumi päällä Oulunkylässä. Joo, mites Miika, juhannusviikolla tähän viimeinen kysymys loppuu. Juhannusviikolla vietetään keskikesän juhlaa, ja siellä on tämä Veikkausliigan uusi konsepti, eli kello 21 starttaa ottelut. Miltä tämä uusi alkamisaika maistuu näin ennakkoon? Mä en ole sitä hirveästi itse ajatellut, mutta että tietenkin Ilveksen puolesta täällä, mitä on puhuttu, niin kyllä ihmiset sitä positiivisesti se on suhtautunut ja näkee, että siitä tulee hieno tapahtuma ja hieno ilta, ja tapahtumankin niin kuin näkökulmasta, että pystyy järjestämään tähän niin kuin tiettyä ohjeisjuttua ympärille ja muuta, että silleen on ollut täällä, sitten tähän sävyyn on puhuttu ja urheilullisesti eihän siinä ainakaan peli 2 tai 3 tuntia myöhemmin, niin ei ole sinänsä mitään, mutta mielenkiinnolla odotan sitä, en sen enempää. Osa siitä tosiaan sanoa. Odotat kuitenkin, että yleisöä tulee, että ainakin nuo edellinen kello 20 alkanut ottelu, niin ainakin minun silmissä, niin Ilveksen yleisömäärä jäi vähän pettymykseksi. Joo, se oli, mutta tämä on erityyppinen ja vähän eri ajankohta, niin uskon, että saadaan tänne kyllä väkeä ja saadaan tähän rakennettua hyvät jutut ympärille myös. Jäädään mielenkiinnolla odottelemaan. Tässä oli Pallo TV:n podcast tällä kertaa. Miika Takkula, kiitos vierailusta taas kerran. Kiitos Miika tosissaan, että otit aikaa jutella Pallo TV:n kuuntelijoille. Me arvostamme sitä suuresti. Kiitos paljon, jatketaan tästä. Ja tsempit sinne, hyvää kesäkuuta, ja jos ei törmäillä, niin hyvät juhannukset. Ja vielä kerran, hei, tervetuloa Tammela. Ja rakkautta Tampereelle. Kiitoksia. Niin. Moi moi. Mehän odotamme, että siellä on makkaran ja jaffan sijasta niin sisäfilettä ja skumppaa sitten tarjolla. Mutta kaikkea löytyy. Kyllä. Tämä oli Pallo TV:n viimeinen jakso ennen juhannusta. Seuraavan kerran kuulemme äänessä. Kokot on poltettu, makkarat syöty ja kesäpäivä seisauskin ohitettu. Eli koska tykkään olla
se murjottaja bileissä, niin sanon, että laskettelemme silloin jo hiljakseen kohti syksyä, siis nauttikaa. Hyvää juhannusta ja pysykää pelissä mukana. Palo TV Podcast. Palokeilassa suomalainen huippujalkapallo.